No, se on Ribun tässä, morjesta. Vähän kuulumisia täältä Espanjasta. Mä oon tässä kävelyllä. Tuolla on joku pehmusten juttu. Varmaan joku liukumäki. Sit tossa menee yksi snorklaaja. Ja sit tuolla ylhäällä on tommonen... Niin, en mä tiedä mitä hän on päässyt tonne, mut... Kuitenkin. Täällä on kyllä tosi nastaa. Eilen oli pelejä. Dartsin pelejä. Nyt tänään mulla on ollut välipäivä siitä. Ja illalla tulee sit Suomen peli, niin mulla on totta kai maajoukkuepaita päällä, kun menen baariin kattoo peliä. Jees, ei mitään. Tsiigaillaan.